5, 4, 3, 2, 1. Koitan nyt rauhoittua vähän niiden kilkeen kanssa. Mun guardi ei kerkee loppumaan. Tai siis menee vanhaksi ennen kuin se nyt jää 500 tonnia käyttämättä guardia. Ja jätkät hei. Tuta on kyllä paskabossi. Ihan antetaan sitä. Meinaat sä kamerajuttu? Juu. Ei vittu, sanoppa muuta. Oli justiinsa sama kiromassa. Miksei Blissu oikeesti osaa tommos niin sanotusti hoideta? Beetassakin olivat jo niille kertoneet, että ei oo tullut muutosta. Bubbers. Laita Mä otan täältä kaulaa. Vetää tää lähin tosta. Tuliko se siihen lähimpäässä? Juu. Siihen kumpi tulee kamaa. Miksei saa Invisiblelta jollain? Ai mitä? Parrake. Astukaa Daalos ylös ja naurakaa. Päällä siinä niin. Ei se yhdeksi. Ei tää nauraa. Läpi enää asu. Tulee paha mieli. Just Grub. Parempi puhuja pelas magia. No, en mä kyllä Rokuena paljon huuhtelis. Hei, meillä on vain yksi rogue täällä. Meillä on mitä 3 vai 4 magia normaalisti? Eikä oo. Onhan. Menekin veet kyllä ihan päin vittua tässä. Niin mä näen. Tää koko tappelu on mennyt ihan päin helvettiin. Onneksi ne häviää ennen kuin ne kuolee? Kai. No ne häviää. Muista. Ei Joku se näin verran. nopeasti tappaa, kun etu AOE purstia. No niin, tappaa nyt se kalla. Tuo mun taustamelu on sitten koira, mikä kuorossa. Joo. Kuitenkin se muija se. Torkin koodit selitykset. Tää sitten tulee se lusti. Tiedoksi vaan Torfi, toi ei ole mitään nukkumista, toi on paineisen näkemistä. Joo. Et ihan hyvä vaikka herättäisit. Kuinan se. Herätä. Vähän spilaareita rupes tulee. Oli hassu. Ainakin tälle merkin luon. Joo, ainakin ihan missä sattuu. Niin miekin. Ei tässä hirveesti kannata sitä käydä tässä vaiheessa. V-suppressiona liipsu. Aika kaukaa. Ottaako liima damaakin? Mitä? Tää se johonkin vaiheeseen käyttää. Mä ajattelin kun vähän tuli sisään ekaa kertaa. Laitetaan. Kun mä olin vähän jumissa tuolla punaiset seassa. Joo. Tuleepahan käytettyä. Jahas, regroupi tänne seinän viereen. Uppersesi.
Tasko se pitää AO jättää? No ihan typerä. Peskas pois. Meinos lähtee hattu. Onneksi vaan meinas. Se barrake tulee sit siitä jostain vissiin. Ei. Tästä tuli parrake. Groupin läpi. Tässä No on se se tuli. hirmuinen parrake. Barrua perseeseen. Kuulla nupo on se jäämään noitten 4 väliä aika hienosti. Joo, mä oon kuule ihan täysin jumissa täällä. Onko se omat bileet se? Oh, Pidä kiva. täällä on kuule kunnon bileet. Noin nyt pääsit sinäkin vankilasta pois. Tuossa alkaa porukalla noin depsi jo. Pikkasen on vissiin tullut puffia tolle varrelle.